Moi vaan kaikille! Tänään tehdään tämmönen Furby-kakku. Tämä menee mun miehen veljen lapselle. Ja tätä oli ihan hauska tehdä. Mä tein tästä vähän tämmöisen 3D-maisen kolmiulotteisen. Taas ehkä ollut vähän helpompi tehdä silleen lappeelleen pitkälleen, mutta ei näissä mun mielestä hirveästi ole eroa, että tämäkin oli ihan kiva tehdä, joten aletaan leipomaan. Tämän mä sain mallikuvaksi ja tämän pohjalta mä lähdin sitten rakentamaan tätä kakkua. Ensimmäiseksi tietenkin kakkupohja, vanha tuttu suklaakakkupohjaohje. Tässä on vielä sen raaka-aineet ja tiivistetysti vaahdotetaan ensin voi ja sokeri, noin 5-10 minuuttia kuohkeaksi vaaleaksi vaahdoksi. Sitten sinne joukkoon lisätään kananmunat ja sekoitetaan hyvin. Sitten sekoitetaan kaikki kuivat aineet keskenään ja lisätään joukkoon. Mä siivilöin ne vielä, niin ei tule kökköjä. Mä en aiemmin yleensä hirveästi jaksanut siivilöidä jauhoja, mutta sitten mä löysin Sokokselta tämän ihanan siivilän, niin sillä ei mene jauhot pitkin pöytiä. Nyt jaksaa taas siivilöidä taikinan. Sitten sekoitetaan vielä ja näin on taikina valmis. Mä paistoin osan tästä taikinasta 15 senttiä halkaisaltaan olevassa kakkuvuossa. Mä vuorasin pohjan leivinpaperilla ja voitelin reunat. Ei tarvii jauhottaa. Sitten osan mä kaadoin tämmöisen pentikin kulhoon, joka on suunnilleen 13 senttiä halkaisijaltaan ja voidellaan tämäkin hyvin. Ja sitten mä nostan vielä tänne palasen leivinpaperia pohjalle. Sitten kaadetaan taikina vuokiin ja paistetaan näitä kakkuja 175 asteessa noin 50 minuuttia tunti. Sitten täytteen kimppuun tehdäänkin suklaamousse ja sitä varten vaahdotetaan 2,5 desiä kermaa, lisätään joukkoon purkillinen vaniljatuorejuustoa, voi käyttää maustamatontakin tuorejuustoa, mutta sitten mä lisäisin kyllä vaniljasokeria tänne joukkoon myöskin. Sitten lisätään 200 grammaa suklaata sulatettuna ja vähän jäähdytettynä ja sekoitetaan tasaiseksi. Tähän kakkuun voi käyttää mitä tahansa suklaata, minä käytin nyt tummaa suklaata, maitosuklaa olisi sitten vähän makeampaa. Ja mä lisäänkin tänne joukkoon vielä sit 0,5 desiä tomusokeria tuomaan lisää makeutta. Tämän voi jättää poiskin ja voi käyttää mitä tahansa sokeria, mutta tomusokeri on ihanan hienojakoista. Sitten mä lisään tänne joukkoon vielä 4 liivatelehteä. Mä oon pehmittänyt niitä kylmässä vedessä ja sulatan ne nyt tänne kiehuvaan veteen. Tämä kakku on aika korkea ja mä haluan, että tämä täyte pysyy varmasti jämäkkänä eikä se kakku painu kasaan, joten sen takia mä lisään nämä liivatelehdet tänne joukkoon. Mutta suklaamousse jähmettyy ilman liivatteitakin kohtalaisen hyvin, mutta täytekakkuja varten yleensä nämä liivatteetkin kannattaa lisätä tänne joukkoon. Sitten aletaan kokoamaan kakkua. Mä kokoan tämän tähän vuokaan, missä mä tämän pohjankin paistoin. Vuorataan vuokakelmulla ja nostetaan ensimmäinen pohjapala vuokaan. Sitten tämä suklaakakkupohja kannattaa kostuttaa hyvin, tämä on aika tiivis. Ja mä levitän tälle pohjalle nyt vadelmahilloa. Vadelma ja suklaa sopii ihanasti yhteen. Sitten kaadetaan päälle moussea, 2 desiä ja tasoitetaan. Sitten tähän päälle nostetaan toinen pohjapala. Mä leikkaan kakut yleensä aina 3 osaan. Kostutetaan tämäkin ja lisätään sitten hilloa ja moussea samalla lailla kuin tuossa aiemmin. Mikäli tämä vuon korkeus ei meinaa riittää, niin tänne reunoille voi kääriä reunakalvoa, sitä saa leivontatarvikeliikkeestä, mutta minulla tämä kakku nyt sattui mahtumaan tähän vuokaan. Tänne kakun väliin voi ripotella myös ihan tuoreita marjoja tai vaikka karkkeja, mutta pakastemarjojen kanssa kannattaa ottaa semmoinen huomioon, että ne saattaa vähän päästää nestettä tarjoilualustalle, varsinkin jos kakku on kuorutettu sokerimassalla, mutta kermakakkujen ja kereemikakkujen kanssa se ei ole yleensä ongelma. Näin on viimeinenkin pohjapala onnellisesti vuossa. Kostutetaan se vielä hyvin. Sitten mä vuoran tämän kakun kelmulle ja annan tekeytyä ja kiinteytyä jääkaapissa ihan seuraavaan päivän asti. Vähintään semmoinen 4-6 tuntia, mutta mielellään yön yli. Sitten täytetään vielä tämä pienempikin kakku. Mä kokoan sen tänne pentikin kulhoon, joka on vuorattu kelmulla ja kakkupohja on leikattu 3 osaan. Ensin tietenkin tämä pienin päällimmäisin osa tänne vuokaan ja kostutetaan se ja tännekin sitten vadelmahilloa ja suklaamoussea täytteeksi. Ja tämäkin sitten peitetään kelmulla ja nostetaan jääkaappiin kiinteytymään. Näin on kakut onnellisesti jähmettyneet. Mä siirrän nämä nyt sitten tähän kakkualustalle. Ensin tämä isompi ja sitten päälle siihen tämä pienempi. Kerroskakkujen kokoamisesta löytyy mulla vielä ihan erillinenkin ohjevideo, mutta nämä kakut on sen verran pieniä, että tänne ei tarvitse laittaa välipohjaa väliin. Mutta tämä kakku on kuitenkin niin korkea, että mä haluan tänne yhden tukikepin, jotta tämä kakku ei kellahda kumoon. Ja mä käytänkin grillitikkua. Näitähän voi ostaa ihan perusruokakaupoista, niin tökäätään se tänne kakun keskelle, ihan tuonne pohjaan asti.
Sitten nostetaan pari milliä ylöspäin ja leikataan ylimääräinen tikku pois. Mä nappasin miehen työkalupakista jotkut tämmöiset leikkurit ja näin on kakku onnellisesti pystyssä. Ja nyt mä sit puukolla vielä vähän tasoitan näitä sivuja, että tästä tulisi semmoinen yhtenäinen pötkylä. Ei tarvitse kovin paljon leikata eikä tarvitse kovin tarkkaa jälkeä tehdä, koska tämä kuitenkin peitetään kreemillä tämä kakku, niin ei sieltä pienet virheet näy. Täältä alemman kakun yläosasta vähän leikataan kakkua pois, niin saadaan tämmöinen yhtenäisempi kakku. Mä kuorutan tämän kakun nyt marenkikreemillä, vanha tuttu ohje löytyy tuosta, mutta pähkinänkuoressa vaahdotetaan valkuaiset kovaksi vaahdoksi. Sitten keitetään sokerista ja vedestä siirappi 121 asteiseksi. Sitten lisätään tämä siirappi sinne valkuaisvaahdon joukkoon ja vaahdotetaan sitä seosta noin 10 minuuttia, kunnes se vähän jäähtyy. Sen jäähtymisen tuntee siitä, että sitten kun se kulho jäähtyy, niin sitten se valkuaisvaahto on jäähtynyt ja nämä valkuaiset on sitten kypsyneet tämän siirapin vaikutuksesta. Sitten sinne joukkoon lisätään huoneenlämpöinen voi pienissä erissä ja vaahdotetaan sitä seosta vielä pari minuuttia, niin siitä tulee semmoinen tasainen, kuohkea, ihana, sileä kreemi. Ja mä lisäsin sinne joukkoon ihan murusen violettia keeliväriä, elintarvikeväriä, koska se vie sitä keltaisuutta sitä kreemistä pois. Ja mä lisäsin vielä sitten vähän valkoista elintarvikeväriä sinne joukkoon, koska mä halusin supervalkoista kreemiä. Sitten mä otin osan tästä valkoisesta kreemistä toiseen kulhoon ja loput sitten värjäsin pikkasen sinisellä elintarvikevärillä, niin saatiin tämmöinen ihana hailakka väri aikaan, niin kuin tuossa mun esimerkkikuvassa. Ja näillä kuorutetaan nyt sitten tämä meidän kakku. Tätä sinistä kreemiä mulla on vähän enemmän, niin mä teen tällä ensin semmoisen ihan ohuen kuorutteen tähän kakkuun. Sillä että tämä pinta vähän sileää tästä. Ja nämä railot menis umpeen. Kakun kuoruttamisesta kreemillä ja kermalla löytyy multa ihan ohjevideoita sit YouTubesta. Mä linkittelen niitä tuohon alas kuvauslaatikkoon, niin niistä voi käydä katsomassa lisää vinkkejä. Tämän kakun voi kuoruttaa myös kermavaahdolla, mutta se on niin höttöistä eikä jämähdä jääkaapissa, että mä en kovin paljon sitä kakkujen kuorutteena suosi. Siihen ei kärsi yhtään hipaistakaan, mutta nämä kreemit sit jämähtää jääkaapissa kivikoviksi ja niihin kärsii ihan koskeakin. Ja nämä on kuitenkin ihan helppoja levittää. Mutta kermavaahdosta ja sen käyttäytymisestä löytyy multa semmoinen blogiteksti, mä linkitän senkin tuohon alas, niin voi käydä tutustumassa. Kyllä tämän voi kermavaahdollakin kuoruttaa. Mutta minä tein nyt tämän suurimman satsin, tätä marenkikreemiä, sen 5 valkuaisen satsin. Kannattaa aina varata reilusti kreemiä tai kermaa, kun tekee pursotuksia kakkuun. Mä teen nämä pursotukset nyt spagettityllalla. Tähän voi käyttää vaikka tähtityllaa tai kukkatyllaakin, niillä tulee vähän erilainen jälki, riippuu mitä haetaan, mutta mä ajattelen, että tämä toimisi nyt tässä hyvin. Ja mulla on täällä valkoista kreemiä, mä teen tälle Furbille niin kuin mahan. Mulla on täällä kuvakin valmiina, mistä mä otan mallia. Mä pursottelen ensin tällä. Ja tämän kakun voi kuoruttaa vaikka sokerimassallakin, mutta mun mielestä kreemi on paremman makuusta ja se näyttää nätimmältä, että win-win. Ja tämä karvapursotus tehdään niin, että pursotetaan tuota kreemiä ulos tuolta pussista ja samalla vedetään tätä tyllaa poispäin kakusta, niin saadaan tuommoisia pitkiä kreemilankoja ikään kuin tällä spagettityllalla aikaan. Jos tätä liikettä ei tee, niin sit siihen jää vain semmoinen kreemilöntti, että vedetään tosiaan tuota tyllaa poispäin kakusta ja samalla puristetaan kreemiä ulos. Näin alkaa olla masu valmis. Ja samalla sitten purstetaan tällä sinisellä kreemillä koko kakku ympäri. Ei auta. Ihana punkkari. Mä kuorutan tämän kasvojen alueen vasta sit myöhemmin. Mä teen ensin ne silmät ja nenäkoristeen sokerimassasta ja sitten vasta pursotan nuo. Mä oon käyttänyt tätä koristelutyyliä aiemminkin, muun muassa tähän koirakakkuun. Tämä on kuortettu kermavaahdolla, spagettityllalla. Tosi kiva jälki tulee, tämän ohje löytyy blogin puolelta. Ja multa löytyy YouTubesta ohje tähän koirakakkuun. Tämä on kuortettu suklaakreemillä ja mä käytin sitten tähtityllaa. Mutta siitä tosiaan tarkemmin sillä mun aiemmalla videolla mä linkitän sen tuohon oikean yläkulmaan. Mutta seuraavaksi tehdään tämän Furbin kasvot sokerimassasta ja myöskin tuo hämärä musta koriste tuohon keskelle, mutta se siinä kuuluu olla, joten se tehdään. Ensimmäisenä silmät. Mä valkoisesta massasta pyörittelin 2 palloa ja litistin niitä sitten hieman pöytää vasten. Sitten tumman vihreästä massasta muovataan värikalvo eli iiris.
Samalla muovataan pallo ja litistetään se ja kiinnitetään tähän silmän päälle. Liima-aineena voi käyttää vettä, mikäli nämä osat ei tarvitse toisiinsa kiinni. Sitten mustasta massasta tehdään pupilli eli mustuainen. Pieni anatomian oppituntikin tähän väliin. Silmät on melkein valmiit, mutta mä muovasin vielä silmäluomen valkoisesta massasta. En tehnyt ripsiä, vaan litistin palan valkoista massaa ja kiinnitin sen tähän silmän päälle ja veitsellä leikkasin ylimääräisen massan pois. Näin on silmä melkein valmis, mutta mä halusin tähän vähän lisää eloa, joten mä maalasin valkoisella elintarvikevärillä tähän värikalvoon pientä kuviota. Ihan pikkasen vain tuota väriä, ei paljon. Ja mä lisäsin sitten vihreä tomuväriä tähän päälle, kun värikalvohan on semmoinen monivärinen yleensä. Niin tällä tavalla tuli ihanat silmät. Ja mä leikkasin sitten tämän mustan osan ihan vapaalla kädellä mustasta massasta. Tämä on vissiin joku osa, jolla ne leikkirobotit sitten kommunikoi keskenään tai jotakin, en ole varma. Mutta sitten tehdään vielä tämä nokka. Tästä tuli ensin ihan liian iso, vähän niin kuin semmoinen ankan nokka. Siitä mun kuvasta ei käynyt ilmi, kuinka iso tämä nokka on. Mutta mä tajusin pienentää sitä sitten vähän. Ihan vain käsissä muovasin tämmöisen töttörön ja vielä sokerimassa työkalulla painelin tämmöistä kuviota, jotta tästä nokosta tulee semmoinen kaksiosainen avautuva, Sitten pursotellaan kreemiä vielä tähän kasvojen alueelle. Nämä osaset on paljon helpommat kiinnittää tähän kakkuun, kun tämä kreemi on pehmeä. Mä tökkäsin tänne nokan sisälle cocktailtikun, jotta se varmasti pysyy kakuussa kiinni. Se meni aluksi vähän liian alas. Mä siirsin sen ylemmäs ja leikkasin sitä vähän lyhyemmäksi. Ja silmät myöskin kiinnitetään tähän pehmeään kreemiin kiinni. Mä näytän tuossa kohta vinkin, miten nämä osaset voi kiinnittää, mikäli tuo kreemi on jo jähmettynyt. Sitten vielä tämäkin osa paikoilleen. Sitten muovataan vielä korvat. Mä kaulin vaaleanpunaista massaa ja tuommoista hailakan vihreää massaa. Laitoin nämä päällekkäin ja ihan vapaalla kädellä leikkasin sitten semmoiset isot korvat. Mun mielestä nuo korvat muistuttaa vähän jotain kengurun korvia. En mä tiedä, ne on tosi isot. Tämä otus on muutenkin vähän hassu. Jossakin oli, että se muistuttaisi pöllöä, mutta söpö se kyllä on. Tosi ihana. Tästä leikataan isot korvat. Ja sitten näiden osien kannattaa melkein antaa kuivua seuraavan päivän ennen kuin ne kiinnitetään kakkuun kiinni. Mutta ei ole välttämätöntä. Jalat mä muovasin myös sokerimassasta ja mä kiinnitin ne tähän kakkuun, kun tämä kreemi oli jo jähmettynyt, joten mä lusikalla kaiversin tätä kreemiä vähän pois. Tein tilaa jalkoille ja sitten pursuttelin tuoretta pehmeää kreemiä tuonne railokohtiin. Niin tätäkin tyyliä voi käyttää, jos tuo kreemi ehtii kovettua. Kaiverretaan sitä vähän pois. Sitten vielä kiinnitetään korvat. Mä laitoin näidenkin sisään cocktailtikun, jotta ne varmasti pysyy kiinni ja sitten vain tykätään ne tänne sivuille. Mikäli näiden koristeiden antaa kuivua seuraavaan päivään ennen kuin ne kiinnitetään kakkuun, niin ne ei varmasti löpsähdä sit jääkaapissa. Mutta kyllä nämä pysyy yleensä ihan hyvänä kakun päällä, vaikka ne ihan täysin kiinteytynyt. Näin alkaa olla kakku valmis. Tästä tuli ihana turjeke. Mä ihastuin tähän. Jossain vaiheessa, kun mä tätä kakkua tein, ajattelin, että taitaakohan tämä oikein onnistua, mutta mulla oli niin hauskaa, kun mä tätä kakkua tein, että tästä tuli tosi ihana. Jos on itsellä semmoinen hyvä fiilis kakkua tehdessä, niin se yleensä silloin aina onnistuu. Ja tässä on vielä 360 astetta tästä kakusta. Selkäpuoli ei ole niin täydellinen kuin etuosa, koska kreemi pääsi vähän lämpenemään, mutta ei se haittaa. Tästä tuli niin ihana. Olen tosi tyytyväinen tähän kakkuun. Toivottavasti tekin tykkäätte. Ja synttärisankari ainakin tykkäsi tästä kakusta. Mä olin tosi iloinen. Mutta tämmönen kakku ja tämmönen video tällä kertaa. Peukut ylös, jos tykkäsit videosta. Kiitos tosi paljon, kun tulit käymään minun YouTube-kanavalla. Nähdään pian taas. Moi moi!